Mä oon tosiaan Ulla Lindqvist, tuun sieltä Lastensuojelun keskusliitosta ja Emma ja Elias-ohjelmasta, ja mulla on tosi vaikea olla paikallani tämmöinen ADHD tässä näin, niin katsotaan miten mä saatte kuulumaan mut. Ja Emmasta ja Eliaksesta ja tästä mun esityksestä sen verran, että näkökulma on selkeästi valittu, eli kysymyksessä on järjestöjen ja seurakuntien pohdintoja siitä, miten me ollaan mukana perhekeskustoiminnassa ja mitkä ne perhekeskustoiminnan kulmakivet parhaimmillaan on. Toki mä oon huomannut, että myös sitten ihan kuntien ja jopa THL ja ministeriönkin ihmiset on vähän lainaillut näitä kulmakiviä, että nämä on aika lailla sitten yleisesti hyväksytty. Ja sanotaan, että mä oon vaan nyt sitten niinku äänitorvena tässä, että mun piikkiin ei kauheasti tai en voi ottaa niinku ansiota tästä, koska tätä on työstänyt, sanotaan, jos Emmassa Eliaksessa on 50 järjestöä ja LAPE-ohjelman kehittämisessä on ollut mukana yli 10 järjestöä. Meillä on kaikki oltu niin kuin tätä miettimässä ja kehittämässä. Ja toki aina niin kuin tyyliin sopineena tuppaan sinne omiakin ajatuksia. Mutta onneksi mä tiedän, täällä on valvovan silmän alla olen, että täällä on kumppaneita järjestössä mukana sitten vartioimassa mun sanomisia. Että kysykää sitten jälkeenpäin, että mitkä oli sitten niitä mun omia osuuksia, mutta silloin tämä perhekeskustoiminta on mulle, mä oon aika monen kertaan jo maininnut, niin on varsin tuttu, että silloin 10 vuotta sitten olin perhehankkeessa mukana Helsingin kaupungilla ja sain sitten kehittää sitä perhevalmennusta yhteistyössä sosiaali- ja terveysviraston kanssa, ja se oli tosi vaikuttava asia, ja siitä se jotenkin on jäänyt minullekin sitten mieleen. Saa nähdä mihinkään, mun täytyy näyttää tätä, että jos mä painan tota. Ei. Mennään nuolilla. Joo. Selvä. Eli mistä mä puhun, niin me tehtiin selvitys viime vuonna, ja ennen sitäkin ollaan työskennelty. Eli koottiin isohkoilta, lapsiperhejärjestöiltä näkemyksiä siitä, mitä he ajattelevat heidän toiminnoistaan olisi hyviä olla perhekeskustoiminnassa mukana, myös sit siitä osallisuudesta, että minkälaisia osallisuuden työmuotoja heillä on tällä hetkellä käytössään omassa toiminnassaan. Sitten me ollaan työstetty niitä selvityksiä, sitä oli semmoinen yhden väitöskirjan aineisto, se aika monta kymmentä sivua niitä tuli, ja niitä työstettiin ja pohdittiin, ja mä sitä kirjoittelin erilaisiksi selvityksiksi ja vähän tiivistin, ja sitä on täydennetty uusilla järjestöillä, juuri näiden, jotka on LAPEssa mukana, niin ollaan vähän vielä päivitetty sitä ja pohdittu, että miltä se näyttää. Ja se, mistä mä tänään nyt vähän teille kerron, on tosiaan niistä tuen ja toiminnan sisällöistä, mutta erityisesti just näistä kulmakivistä, että mitkä on meidän lähtökohta, meidän niin kuin näkökulma siitä, mitä tämä perhekeskustoiminta on ja mitkä ne kulmakivet sit siinä on. Ja ajatuksenahan meillä on vahvasti se, että se pohjautuu tämä perhekeskus julkisille lapsi- ja lapsiperheiden palveluille, ja että se lähtee, että meillä ei ole sellaista ajatusta, että olisi yksi ainoa malli, vaan että se lähtisi niistä alueellisista tarpeista ja siitä, että mitä siellä oikeasti on jo. Ja sitten, että se rakentuisi yhteistyössä, ja nyt mä oon kauhean ilahtunut kyllä siihen nelikenttään, mitä on niin kuin meidän projektisuunnitelmassakin se, että järjestöt ja seurakunnat on vahvasti otettu mukaan tähän toimintaan. Ja toki me ajatellaan, että ei me järjestötkään olla niin kuin ihan kaikki valmiita seurakunnat, että meidän pitää itsekin työstää omalta puoleltamme näitä asioita. Meidän pitää yhdessä niin kuin miettiä, että miten me niin kuin ollaan mukana tässä perhekeskustoiminnassa. Että tämä on kaikille vähän semmoisen oppimisen paikka. Että niin kuin mä oon vähän uhkaillut joissain vaiheessa, että meidän pitää pikkusen niin kuin ehkä omista brändeistämme luopua, kun me lähdetään perhekeskustoimintaan mukaan. Että jos me oikeasti mietitään, että me kehitetään tukea ja toimintaa ja palveluita lapsille ja lapsiperheille, niin silloin ehkä joutuu jokainen miettimään, että mikä se on se sitten mun rooli tässä. Mutta se me ollaan pohdittu, että hirveän tärkeä, se oli aika ovelasti on nämä tämänkin päivän ohjelman suunnittelijat on tämän ohjelman suunnitellut, että koordinaatio on tärkeää, johtaminen, sen sisällöt ja ne käytännöt, strategiat, kaikki mitä sieltä tuli hienosti. Verkostotyö, se yhteistyö yleensä, sen määrittely on tosi tärkeä. Ja sitten tämä kumppanuus, miten me toteutetaan tämä, ja me puhutaan konkreettisesti ihan sopimuksista, että kyllä meitä tällä hetkellä jännittää nämä muutokset, mitkä tulee sotesta ja muusta, että nyt on jo oireilua kunnissa siitä, että miten niin kuin sopimuksia neuvotellaan uudelleen, miten niin kuin, ei ehkä tuetakaan sellaista esimerkiksi taloudellisesti sellaista toimintaa, mitä tähän mennessä on jo tehty.
Mutta mennään sitten niihin kulmakiviin, mistä mua erityisesti on pyydetty puhumaan, ja niitä on 4. Ja ajatuksena tässä on se, että se on lupaus perheelle. Kun perhe muuttaa Loviisasta, käytetäänkö sitä Utsjokea vai Rovaniemeä, mä olin viime viikolla Rovaniemellä, niin hänellä olisi ikään kuin semmoinen mielikuva siitä perhekeskuksesta, että okei, mä nyt lähdin Loviisasta Rovaniemelle, mutta mä tiedän, kun mä kuulen sanan perhekeskus, että tällaisia asioita mulla on mahdollisuus siellä saada ja tämmöisiä asioita, tällaisiin asioihin se niinku keskittyy ja se, mitä se lupaus on, niin se pitää sisällään saavutettavuuden, sosiaalisuuden, osallisuuden ja asiantuntemuksen. Ja tässäkin aika kiva on sitten päästään tästä osallisuusteemastakin vielä vähän kertaamaan. Saavutettavuus, niin kun mä oon monesti sanonut, että se on tämmöinen state of mind. Eli meidän jokaisen pään sisällä pitäisi olla perhekeskus. Että se saavutettavuus ei ole sitä, että mä pidän ovea auki jossain tilassa, vaan että mulla on koko ajan mielessä se, että mitä mä osaan ja mitä mä voin auttaa perheitä ja mitä mun kaverit tekee. Että ikään kuin mulla on aina semmoinen iso porukka tuolla selän takana, kun mä kohtaan perheen. Eli ymmärrys siitä, että mä en ole yksin tässä ja kun mä olen tässä kohtaamassa perheen, niin mä oon se perhekeskus ikään kuin. Eli mun kautta on se saavutettavuus mahdollista saada. Ja toisaalta sitten konkreettisesti ajatellen se, että puhutaan jo kynnyksettömyydestä, eli ei ole edes kynnyksiä eikä matalaa kynnystä, vaan että miten me voidaan niin kuin omalla toiminnallaan toimia niin, että kaikille on mahdollista tulla sinne perhekeskukseen. Ja voin katsoa, kun toi Tarja on tuossa Vammalaksesta, että myös ihan esteettömyys pitää huomioida se, että kaikenlaiset perheet, joissa myös liikkuminen on vaikea, niin ne on myös mahdollista, he on myös tervetulleita perhekeskukseen, että me mietitään ne tilat jopa ihan käytännössä kynnyksettömiksi. Tavoitettavuus on, tai ehkä ajallinen tavoitettavuus on kauhean tärkeä. Eli itse mielelläni puhun aina isien puolesta. Eli yhä edelleen meillä Suomessa on se tilanne, että isät on työpaikoilla vielä niin kuin päivisin, että miten me myös huomioidaan koko perhe ja semmoiset työssä käyvät perheet, että kyllä ne äiditkin monet nykyään aika varhaisessa vaiheessa menee sitten töihin, että huomioidaan myös sit se, että myös viikonloput ja illatkin on mahdollista päästä tapaamaan toisiaan ja tapaamaan myös sitten näitä palveluntuottajia. Sitten, että on paljon pohdittu siitä, että pitääkö tämä olla niinku yhteinen tila, pitääkö kaikki koota niinku samaan taloon vai onko se verkostomainen työ, jolla se toteutetaan. Mä en ole siitä, mulla on molemmista kokemusta, mutta enemmän just tämä pään sisäinen perhekeskus se, että me niin kun pystytään ajattelemaan myös oman itsemme ulkopuolelle siitä, että mikä on sen perheen näkökulmasta parasta. Tuo maksuttomuus on noussut myös sit meidän keskusteluissa, että pääsääntöisesti maksuttomuus on meillä semmoinen termi, että ne mitä siellä perhekeskus tarjotaan, on ne ryhmiä yksilöllistä tukea, niin olisi mahdollisimman saavutettavia kaikille. Sosiaalisuus. Anni, mä unohdin sanoa näistä, mistä nämä on myös tullut nämä meidän 4 kulmakiveä, eli ei ainoastaan meidän yhteisen pohdinnan tuotteena, vaan Petri Paju, meidän emmäillisohjelman tutkija, teki tuolla Iisalmen perheentalolla tämmöisen aika ison asiakaskartoituksen. Ja heidän niin kuin asiakkaiden palautteista ja arvioista siitä, mikä on auttanut heitä siellä perheentalossa, niin on noussut nämä 4, niin kuin, 4 kulmakiveä sitten, joita me ollaan sitten yhdessä vielä niin kuin työstetty tai ollaan ikään kuin yhdistetty meidän ajatuksia sitten tähän kulmakiviajatukseen. Tämä sosiaalisuus on oma, tämä on annettu nyt sosiaalisuus tähän otsikoksi, mutta se pitää sisällään tämän kohtaamisen ja vertaisuuden. Eli se, että meillä on ajatus se, että kun ihminen tulee perhekeskukseen, hänet kohdataan siellä. Ja se kohtaaja voi olla ammattilainen. Ja silloin me mielellään korostetaan sitä dialogisuutta, vuorokuuntelua siitä, että ei vaan tarjota niitä vaihtoehtoja, mitä meillä ehkä on tarjolla, vaan se, että me myös kuullaan, minkälainen se elämäntilanne sillä perheellä, aikuisella tai lapsella on. Ja mä oon lisännyt tuohon ton osallistavan kuuntelun sen takia, että järjestön näkökulmasta me nähdään jokainen kohdattu ihminen myös potentiaalisena toimijana. Eli että se kohtaaminen voi olla myös kaksisuuntaista. Eli että sä voit kuulet sen huolen ja mietit, että kuka meistä olisi paras auttamaan, mutta sä voit kuulla sen voimavaran, sen, että tässä on ihminen, joka haluaa auttaa muita.
tässä on potentiaalinen meidän yhdistyksen puheenjohtaja tai tässä on potentiaalinen vertaisryhmän ohjaaja. Eli tavallaan se niin kuin on myös hirveän hyvä muistaa, että me ei nähdä jokaista kohtaavamme ihmistä potentiaalisena ongelmatapauksena tai huolen niin kuin kasaantumana, vaan se, että jokainen on potentiaalinen myös toisten auttaja. Ja se on minusta hirveän tärkeä pitää mielessä. Vertaisuus on todella vaikuttavaa, että se on monesti vaikuttavampaa kuin meidän ammattilaisten tuki. Ja se on niin kuin, sitä on tosi tärkeää vaalia ja pitää huolta, että se myös toteutuu. Ja toinen solidaarisuus vanhemmuuden, mä löysin tuolta Ranskassa, Brestissä on yksi perhekeskus ja heillä on hyvin monikulttuurinen se asiakaskunta ja heillä oli paljon niin kuin ristiriitoja erilaisten kulttuurien, kasvatuskulttuurien välillä, että eri puolelta maailmaa oltiin tultu vähän eri näkökulmasta vanhemmuuteen, mutta he otti sen ikään kuin semmoista projektiksi, että haetaan semmoista solidaarista vanhemmuutta, missä vanhemmat toinen toisiaan tukee, eikä niin kuin vaan hae sitä, että ei meillä tehdä noin, vaan meillä tehdään näin ja sä teet väärin. Että tämä mun mielestä on myös kiinnostava, että miten me haettaisiin semmoista solidaarista vanhemmuutta, tuettaisiin vanhemmuudenkin asioissa toinen toisiaan tukemaan. Mutta ei unohdeta myöskään lasten vertaisuutta. Eli esimerkiksi meidän tutkija Petri on kiinnittänyt huomioon siihen, että nettipalvelut on vertaisia vanhemmille ja aikuisille, mutta harvemmin siellä niin paljon on lastenvertaisia. Vauvat ei kauheasti siellä chattaile toinen toisillensa, että myös sitten lapsilla olisi mahdollisuus vertaisuuteen ja sosiaalisuuteen sitten toinen toisinsa kanssa. Ja tässä on niin kuin tietenkin tämä kohtaamispaikka-asia, että itse on, jos mielikuvitellaan, että perhekeskus on talo, jossa on erilaisia palveluita, niin se ei ole millään tavalla erilainen virastotalo nykyisiin verrattuna, mutta jos siellä on se kohtaamispaikka, missä perheille on tilaa istahtaa alas ja hengailla ja lapsilla on paikka leikkiä toinen toisessa kanssa, niin se on jo se perhekeskus mun mielikuvissa, paikka siinä, missä oikeasti niin kuin vähän jutellaan toinen toisilleen ja oikeasti myös, että se on niin kuin lupa jäädä siinä. Se ei ole mikään odotusaula, vaan se on semmoinen paikka, missä myös tapahtuu erilaisia ihan suunniteltuja asioita, mutta myös mä toivoisin, että kohtaamispaikassa olisi myös ihminen sieltä perhekeskuksesta kohtaamassa näitä perheitä. Osallisuus. Äsken tuli jo aika hyvin osallisuudesta ja ei koskaan voi olla korostamatta liikaa, että ei ole ihan sama mennäänkö sinne aamulla 8:00, jos me ei vasta kohdata niin kuin perheiden tarpeita ja toiveita siinä. Se on ihan yksinkertainen asia. Jos ne menee ihan ristiin, niin kuin ymmärtääkseni yksi syy, miksi me ollaan perhekeskustoimintaa kehittämässä, että ne kohtaisi paremmin tarpeet ja meidän tuki, niin siihen on todella tärkeä miettiä, miten se tateutuu. Ja aika lailla yksinkertaisesti me koottiin niitä meidän erilaisia toimintamalleja siinä, että miten jo suunnitteluvaiheessa, miten itse toteutuksessa, arvioinnissa ja kehittämisessä, niin perheet, niin lapset kuin aikuisetkin, voi olla mukana. Ja se on tosi, tosi tärkeää. Ja se ei ole kauhean niin kuin monimutkainen, niin kuin edellinen puhuja sanoi, että se vaan niin kuin pitää sujauttaa sinne käytäntöihin. Ja itse ajattelen myös, että miten me myös ollaan osallisia toinen toisiamme kohtaan ammattilaisena. Että miten siellä ikään kuin perhekeskuksen yhteisössä, monella tasolla johtamisessa, koordinoinnissa ja sitten niin kuin eri toimijoiden kesken se osallisuus toteutuu, niin sitä kautta me osataan myös sitten ottaa huomioon myös lasten ja perheidenkin tai lasten ja vanhempienkin näkökulma, että se on vähän semmoinen kanssa state of mind, että jos on pään sisällä tällä tasolla, millä sä niin kuin liikut, niin ammattilaisen tasolla, niin se on niin kuin mahdollista sitten myös muutenkin. Ja sitten osallisuuteen me nähdään myös se, että vapaaehtoistoiminta ja ne muut, esimerkiksi niin kuin ihan vanhemmatkin ihmiset voi olla osana perhekeskustoimintaa vapaaehtoistoiminnan kautta, että se on niin kuin, se on vähän semmoinen huokonen malli mun mielestä, että sinne ei vaan niin kuin joku ikäraja, että vauvat ja lapset ja sitten äidit ja isät, vaan että vapaaehtoistoimijat myös rikastuttaa sitä perhekeskustoimintaa ja tavallaan mitä oli puhetta edellisessä puheessa just se, että miten lapset ja nuoret saadaan osalliseksi yhteiskunnasta, niin tämähän on osa sitä,
että kun on vapaaehtoistoimijana, tukee toisia, niin sehän on kansalaistoimintaa myös. Että miten me kasvatetaan myös meidän tulevia sukupolvia siitä sitten, että mikä on mahdollista, mihin mä voin vaikuttaa. Ja tämän vapaaehtoistoiminnan kohdalla se on myös todella vaikuttavaa. Mä voin kertoa, meidän ohjelmassa on yksi hanke, joka kehittää lastensuojelulaitoksiin tukihenkilöitä. Ja siellä oli sellainen nuori tyttö, oliko se 8-vuotias siellä laitoksessa, ja sitten kun se oivalsi, että sen tukihenkilö tulee sinne ihan ilmatte, omalla ajalla, niin se oli todella kokenut, että mä olen merkityksellinen ihminen. Että noi muut on täällä vaan palkallisena 3 vuorossa, mutta tämä ihminen tulee ihan omalla ajalla, ihan ilmatte, mun kanssa pelaamaan koripalloa ja käymään leffassa. Niin tämä lapsi koki itsensä hyvin merkitykselliseksi. Ja tämmöiset asiat, niitä ei niin kuin, tai ne on hyvä niin kuin rakentaa yhteistyössä, että mitä tehdään ammattilaisin voimin ja mitä vapaaehtoistyö. Ja se on parhaimmillaan todella, todella vaikuttavaa. Ja tässä on useampia esimerkkejä, niin kuin mainosta Emmasta Eliaksesta, mutta äiti- ja isämentoritoiminta, mitä Helsingin missio on kehittänyt. Heillä on tosi tiivis yhteistyö, miten äitimentori voi tukea yksinäistä äitiä. Ja tavallaan miten esimerkiksi varhaisen tuen työntekijä sitten hoitaa erilaisia vanhemmuuden tai arjen pyörittämisen asioita. Että tavallaan sen ymmärtäminen, että mihin tarpeeseen mitäkin. Ja sitten tämä asiantuntemus, missä me ollaan kaikki niin kuin osallisia. Eli ammatillinen tuki ja palvelut perheille ja vapaaehtoisille. Ja tähän tarkoittaa siis meidän näkökulmassa sitä, että mitä kaikkea kunnat, yksityiset, järjestöt, seurakunnat, anteeksi, tämä haittaa mua. No niin, sori. Puoli naamaa vaan näkyy sitten siellä televisiossa, kun mä en mahu ruutuun. Eli tästä haluaisin sillain niin kuin muistuttaa sen, että järjestöt pystyy tarjoamaan niin universaalia varhaisen tuen kuin intensiivisenkin tuen tukea. Ja jos se ajatellaan, niin tämä on aika lailla selvityksestä, eli perhekohtaista tukea tarjotaan niin vapaaehtoisvoimin kuin ammattilaisvoimin. Esimerkkinä esimerkiksi MLL:n ja Marttojen kotipalvelua ja sitten vapaaehtoistoimin ihan perheille, tukiperheitä, tukihenkilöitä. Eli se on hyvin semmoista perhekohtaista. Ja ryhmämuotoinen tuki on todella suurta ja laajaa, ja siinä on hyvin huomioitu nämä monimuotoisten perheiden niin kuin tukeminen, että on esimerkiksi erityislapsiperheiden vanhemmille vertaisryhmiä, on ero perheille tukea, eli hyvin monenlaisia osaajia löytyy meiltä, ja sitten ehkä tämä asiantuntemus sitten sähköisen perhekeskuksen kautta 24/7, niin sieltä kyllä on monenlaisia tukimuotoja, mutta ongelma on se tällä hetkellä, että se on aika hajallaan. Eli meillä on itselläkin haastetta se, että miten ne se tuki löytyisi perhelähtöisesti. Eli tämä on tämä. Eli neljäntenä kulmakivenä olisi just se, että miten perhekeskuksessa se perhe tietää, että kun hän sinne tulee, niin hän saa asiantuntevaa tukea ja palvelua. Ja nyt mä ilahdutan teitä tämmöisellä pienellä videolla, jos mä saan sen toimimaan. Eli Iisalmessa, onko ääntä? Ei. Iks. Eli Iisalmen perheentalo on 3 järjestön yhteenliittymä, yhteistyö, joka tekee tiivistä yhteistyötä Ylä-Savon soten kanssa. Eli emme katsele tätä, vaan te löydätte tämän sammutetaan hänet. Niin perheentalo.fi-sivulta, eli sieltä, tämä oli mun vika, koska mä en riittävän ajoissa tuonut tämän mun näyttöä tänne, niin me ei päästy sitten, tämä ei ollenkaan teidän vika, tätä esitystä, niin ettei päästy treenaamaan. Mutta Iisalmen perheentalo yhteistyövideo on tosi niin kuin, mukava video sen takia, että siinä nämä äidit
jotka tässä tilanteessa äidit on siellä myös isiä. Mä oon ihan livenä todistanut sen, aktiivisia isiä. Ja siellä on itse asiassa alkanutkin tämmöinen isämieshanke juuri nyt, että miten isät entistä aktiivisemmin olisi mukana tässä. Niin miten he on kokenut sen, että mitä he on saanut siihen omaan perheeseensä. Ja ne on aika vaikuttavia tarinoita, että siellä toimii todella hyvin sen Ylä-Saven soten näiden palveluiden niin perhetyön kuin neuvolan kautta, että miten he niin kuin perheet ohjautuu tämän tyyppiseen toimintaan ja he saavat sen tuen, mitä niin kuin he tarvitsevat. Eli tässä tavallaan näiden kunnan palveluiden ja sitten järjestöjen tuen niin kuin yhteen pelaaminen toimii tosi hienosti. Ja sieltä perheentalo.fi-sivulta voitte tämän videon katsoa ja sitten käykää ihmeessä siellä kylässä. Siellä on tosi voimannuttavaa käydä. Mä ramppaan siellä aika useinkin. Mutta muistutuks sen verran, että jos tosiaan halutaan, että perhekeskuksessa vertaistuki, varhainen tuki, perheiden verkostot ja lasten ja aikuisten osallisuus toteutuu, niin tämän THL 12 raportin mukaan, niin ne perhekeskukset, joissa ollaan oltu mukana vahvemmin, järjestöt, seurakunnat, niin se on niin kuin tuottanut juuri tämän tyyppisen tuloksen, niin mä yhä edelleenkin uskon siihen, että se niin kuin tuo sitä näkemystä siitä, mun mielestä mitä Tarjakin nyt sanoi, että meillä on niin kuin ne perheet hyppysissä, ja ne perheet ei ole tavallaan niin kuin palveluprofiiliperheitä, vaan ne on ihan niitä tavan perheitä, joita kohdataan sitten kahvilassa tai ryhmässä tai missä kotikäynnillä, niin se on niin kuin se viesti. Mulla on lopuksi vaan tämä muistutuskulmio, että ehkä ei ole salaisuus, ei ole siis salaisuus, että me järjestöt seurakunnat ollaan yhdessä yhteisen pöydän ympärillä mietitty, että miten me varmistettaisiin sitten se, että saadaan Suomeen tämmöinen hyvä lapsi- ja perhekeskiössä toimiva perhekeskus, jossa nämä kulmakivetkin toteutuu, niin meillä on valmisteilla valmistella suunnitelma, sanotaan, että hankesuunnitelma, mutta mietitään sitä, että miten me pystytäisiin tukemaan paikallistasolla ja maakuntatasolla, valtakunnan tasolla sitä, että saadaan tämä niin kuin perheitä tukevaksi tämä perhekeskus. Ei mulla muuta. Kiitos sulla.